Hyvää iltaa ja tervetuloa arvoisa yleisö tänne kirjaston draamasaliin. Aloitetaan tämä ilta kuuntelemalla mainion kevätsateen musiikkia. Eli tervetuloa. Tässä oli siis Kevätsade, johon kuuluu Jordi Storm, Alexander Storm ja Vesna Haglund. Ja tämä kappale, mitä kuultiin, oli Vesnan tekemä, bändin soittama tämän kirjaan liittyvä runosta tehty laulu. Sopi tosi hyvin myös tähän kohtaan. Ja mun nimi on Terhi Pinkkilä ja seuraavaksi mulla on etuoikeus olla toivottamassa tervetulleeksi tänne lavalle kirjailija Jan Haglund. Tervetuloa! Ihan tiedän tähän alkuun, että miltä se nyt tuntuu.
Jaa, miltä tuntuu? Kauhealta, hyvältä, jännittävältä, kaikkea samaan aikaan. Se on hyvin sekainen tunne. Mutta tosi paljon onnea tosiaan tästä uunituoreesta kirjasta. Ehkä pieni pätkä tästä kirjasta heti. Ja lähdetään vähän pohtimaan tätä kirjan ideaa, että mistä tämä kaikki jotenkin sai alkuunsa. Tämä päähenkilö tässä pohtii, minä en ole lintuihminen, tai siis niistä kiinnostunut ihminen. En tiedä, mitä ne tekevät tai mitä niiden pitäisi tehdä. Ne lentävät ja raakkuvat, kiljuvat ja huutavat. Jotkut lentävät etelään talveksi. Mutta ootko sä lintuihminen, tai miten päädyt kirjoittamaan tällaisesta aiheesta? Lyhyesti en. Mä vaan kiehtoo yksinkertaisesti lintuihmiset. Tai yleisesti jotain ihmistä, joka on hyvin kiinnostuneita yhdestä aiheesta. Musta tuntuu, että tämä lintuinnostus on muutenkin, että se tulee jossain vaiheessa ikää, että sä katsot ikkunasta ulos, että tuo on muuten aika siisti eläin. Se tuntuu tapahtuvan jollakin. Jossain vaiheessa elämää. Mä odotan vaan, koska se tapahtuu mulle. Ehkä vielä, mutta onko sitten jotenkin tämä varis vielä, mistä se tuli erityisesti sitten sun päähän? Ja oliko se siis tämmöinen, joka on ollut vuosia jotenkin, että kirjoitetaan kirjan variksesta vai? Ei varsinaisesti variksesta, mutta musta tuntuu, että niillä on aina jotain tekeillä kyllä, kun niitä katsoo. Kato seuraavaksi varista, niin se on kyllä keksimässä just jotain. Joo, täytyy sanoa, että ehkä tämän kirjan lukemisen jälkeen ylipäätään kuka tahansa, joka lukee tämän kirjan, ehkä katsoo variksia vähän niin kuin eri silmällä. Ja tämän kirjan myötä kyllä niin kuin oppi paljon variksista. Tiesin jo jonkin verran ennestään, mutta että sitten tämän päähenkilön myötä opin paljon muuta. Miten kauan tämä kirjoitusprosessi kesti? Ja se kesti oikeastaan yllättävän vähän. Mulla on sellainen erikoinen kirjoitusprosessi siinä, että mä mietin sitä aika kauan ennen kuin mä kirjoitan yhtään mitään. Että se riippuu, miten sitä ajattelee. Mä ajattelin sitä varmaan puoli vuotta ja kirjoitin toiset, mutta se meni loppujen lopuksi aika nopeasti sitten. Minkälainen kirjoittaja sä oot? Onko se semmoinen yökirjoittaja, päiväkirjoittaja vai sellainen, että inspiraatio vai että tämmöinen puurtaja, että nyt tänään kirjoitan 3 sivua ja istun alas? Vähän niitä kaikkia. Mä oon yrittänyt olla se, joka herää aamulla. Nyt mä teen tätä, mutta sitten se lipsuu aina välillä ja sitten on vielä ja tämmöistä, mutta siinä pitää yrittää istua sitten, että saa jotain aikaa. Sitten on tyytyväinen, kun on saanut muutaman rivin siihen. Koska tämä kirja sitten tavallaan niin valmistui sillä sun käsistä? Oliko se, niin se kirjoitusprosessi, tai tavallaan tämä nyt kun tämä on nyt tässä muodossa, niin se, että miten kun se lähti niin sun päästä ja sun käsistä ja sitten tuli kirjaksi, niin tavallaan se aikajana. No silloin on aika pitkä aika, koska mä pyöritin sitä varmaan, olisiko 2-3 vuotta ehkä se on. Ainakin 3 vuotta ollut valmiina, ikään kuin valmiina, mutta mä pyöritin sitä muilla kustantamoilla ennen kuin päädyttiin tuohon. Sieltä tuli ihan hyviä vastauksia kyllä, mutta ne harvemmin vastaa, mutta ne vastaus mä sanoin, että joo, tää on ihan kiva teksti, mutta mikä tää on? Ja miten me tää myydään? Et kerro meille, ja mä sanoin, että en mä tiedä, tykkääkö te variksista? No, miten tämä sitten löytyi tämä kustantamo? Niillä oli kisa. Niiden kisa oli, että yllätä meidät. Ja mä sanoin, että no, kokeillaan. Ja ne ilmeisesti yllättyivät. Se oli mielenkiintoinen. Sille tuli joku... Ne aina päivitti niiden nettisivuilla, että paljonko sinne on tullut niitä. Niin siellä oli ekaan tullut 280 käsikirjoitusta. Mä ajattelin, että no, okei. Ei välttämättä tule tästä yhtään mitään, mutta... Sitten tuli semmoinen shortlist, jossa oli joku 30. Mä olin siellä, että no, tääkin on jo aika hyvä. Sitten mä viikon välein aina päivitin sen siellä, että 20, niin mä vieläkin siellä. Ihan hyvä. Sitten kun alkoi olla 5, niin sitten rupesi vähän kuumottaa. Nyt ei olisi kiva tipahtaa tästä. Sitten se katsoi sieltä kokonaista, että voittajille on ilmoitettu ja sitten eikä ole.
No, tuli se sähköposti sieltä sitten, että kävi ilmi, että ne halusivat sen, olivat yllättyneet siitä. No mitä sen sähköpostin lukeminen tuntui? Yllättikö se vai oliko se? Se oli itse asiassa oma juttu, me oltiin silloin Espanjassa. Ja mä olin tehnyt kaikki, mitä matkustajan on aina hyvä tehdä. Mä olin hukannut passin ja muuta. Mä olin suurlähetysten yhteydessä, miten pirussa mä pääsen Espanjasta pois. Ja tänne en halua oikeastaan jäädä, täällä ei olisi kauheasti variksi. Ja sitten mä ahdistuin siinä ja luen sähköpostia ja mä puhelimella siinä, että no mitä tänne nyt taas lähetellään. Sitten mä rupesin miettimään, joo, tää taisi olla se viesti. Sitten mä sanoin Vesnalle siinä, että niin ne taitaa haluta kustantaa sen. Joo, se oli semmoinen hyvin hiljainen ja hämmentynyt. Sitten me mietittiin, että joo, näin se asia taitaa olla, me luettiin sitä uudelleen. Se oli hyvin erikoinen. Espanjassa sain tietää, kun olin ahdistunut. Ihan mahtava niin käänne tuohon kohtaan sitten. Ehkä tarvit just sitä siihen matka-ahdistukseen. Että nyt... Lisää hämmennystä. Joo, voi kuvitella. Mahtavaa, että toteutui. Joo, ja tosiaan siis, että siinä tuli tosi paljon kirjoituksia siihen kilpailuun ja selvästi sitten näkivät hyvän potentiaalin tässä. Miten, jos ajattelee tämän kirjan niin kuin genreä, jos tällaisista asioista eikä kaikki lokeroida, ei välttämättä tarvitse kaikkia kirjoja laittaa mikään genreä, mutta miten niin sä ajattelisit, että mihin tämä niin suhteutuisi? Jännitystä tai draamaa tai... Siinä on kyllä vähän näitä kaikkia. Se niillä muilla kustantamoilla olikin ongelma, että kelle me tätä myydään. Dekkari-ihmisille vai? Ei ainakaan rakkausihmisille. Siinä on vähän ongelma. En tiedä, kai se on. Voisiko sanoa, että se on maaginen realismi törmää moottoritiellä rekkaan tai jotain vastaavaa. Ei ainakaan huono tuokaan. Ja varmaan jonkinlaisen huumorin tai mustan huumorin johonkin alalajiin ja ehkä mikä verbaalihuumori tai veijari-romaani. Ehkä tuntuu, että siitä löytyy kyllä paljon sellaisia suuntia. Ja ehkä ja tämmöistä, voisin ehkä verrata jopa Paasilinnaa, siis just tämmöisessä lakonisessa huumorissa ja myös tämmöisessä ihmisen ja luonnon välisessä suhteessa, vai miten? Kehitystä. Joo, koska tämä päähenkilöhän on aika hauska tyyppi tässä. Sen nimeä ei taida tulla tässä, hänen nimeään selville. Ei tule kyllä. En ole ainakaan vielä onnistunut löytämään. Mäkin huomasin jossain vaiheessa, että mä en ollut keksinyt missään vaiheessa nimeä, mutta tätä naisilla on nimeä. Mutta ehkä me voidaan käyttää tätä päähenkilö-sanaa tässä. Että selvästi aika semmoinen niin kuin erakkoluonne, että ei ehkä kaipaa hirveästi sosiaalisia suhteita, mutta sitten kuitenkin tosi kiinnostunut asioista ja kiinnostunut maailmasta ja eläimistä, selvästi lukenut paljon, vai kuulostaako tutulta? Kyllä, kuulostaa. Kyllä, olet selvästi lukenut sen. Kyllä, ja siis tosiaan niin tosi kiehtovana tämän hahmon. Siis semmoinen, joka kanssa voisi istuskella iltaa ja jutella elämästä. Mä en tiedä, haluuko se. Niin, no se sitä, että varmasti on kyllä, että pelkääkö hän ihmisiä? En tiedä pelkääkö, se voi olla, että se on ehkä vähän kova duuni. Niin, että tavallaan niin kuin... Saa mennä viikoksi nukkumaan sen jälkeen. Joo. Tai jotain tämmöistä vastaavaa. Niin. Tuntuu, että se on lähinnä käpertynyt enemmän itseensä siinä. Mutta sitten kuitenkin jotenkin niin, hänellä on selvästi tosi vahva yleissivistys sillä, että on lukenut paljon, tutkinut paljon, kiinnostunut asioista. Että on lukenut lastenkirjoja ja Valttereita ja Janssoneita ja muuta. Joo, kyllä se on just semmoinen henkilö, joka jumahtaa johonkin ja tietää sit siitä kaiken, mistä ei ole mitään luultavasti mitään hyötyä missään vaiheessa. Ja ehkä sitten vietiin sitä vähän ikähaarukkaa, mutta joku tämmöinen nuorehko aikuinen mahdollisesti.
Mutta ehkä 30 sinne. Niinpä, joo. On ehtinyt jo pahin into lähteä silmistä. Niin, hän on kuitenkin jo asunut ympäri maailmaa tai ehkä ympäri kotimaata, mutta että on jo ehtinyt nähdä elämää kuitenkin. Ja nyt tosiaan sitten palannut tähän vanhaan kotipaikkakunnalleen. Kyllä vain, takaisin. Aina joutuu takaisin. Niin. Ehkä tämä kotipaikkakunta vielä, että voisiko se olla Vaasa? Näetkö silmissäsi jonkun tunnetun paikan vai? En varsinaisesti, se voi olla. Siinä on kyllä taustalla tämmöinen keskikokoinen suomalainen kaupunki. Et se on jonkunnäköinen, mutta yleisesti ottaen tämä sijoittuu jonkunnäköiseen olemattomaan todellisuuteen, että siinä ei ole kaupungin nimiä tai ihmisillä ole nimeä siinä ja tällaista. Että se ei välttämättä tapahtuisi juuri tässä paikassa. Niin, tai sitten se voisi tapahtua tässä tai sitten ihan monessa. Aivan. Just sen takia, kun yritti etsiä sieltä sellaisia maanmerkkejä vähän niin kuin ja kadun nimiä ja rakennusten nimiä, niin se oli kyllä aika hyvin häivytetty. Joo, niitä tahallaan ei siellä ollut. Ja ajattelin, että fiksuna mä olisin tietysti laittanut sinne kaikki puistikot täältä. Että olisi voinut sitten etsiä ja sanoa, että täällä on paljon Vaasaa, mutta sori. Sitten mietin tätä aikaa, että sijoittuuko tämä nykyaikaa vai onkin lähimenneisyyteen, vai siis sitten myös tämä, että semmoisia pieniä havaintoja, että ei mihinkään kovin kauas menneisyyteen, koska puhutaan esimerkiksi Instagramin filttereistä tai ylipäätään puhelimen käytöstä, mutta ehkä mitä sanot, mikä aika on tää suunnilleen? No mä sijoitin sen kai. Mä tajusin siinä jossain vaiheessa, että tämä voisi olla jotenkin 20-luvulla. Että mä sijoitin sen noilla sitten johonkin suunnilleen näihin aikoihin. Niinpä. En halunnut siellä laittaa mitään päivänpolttavia tapahtumia kuitenkaan. Mutta ihan hyvä, tuollaisia vähän niin kuin pieniä vihjeitä. Vielä tuosta, kun tosiaan tällä päähenkilöllä on semmoinen jotenkin paljon tietoa maailmasta ja asioista. Vaatiko tämän kirjan tekeminen paljon sulta sellaista niin kuin taustatutkimusta? No ehkä niistä linnoista, mutta sitten ehkä muuten, että pitikö paljon niin kuin, lukea kirjoja ja tutkia nettiä ja asioita tämän kirjoitusprosessin aikana tai tämän takia? Jonkun verran. Se oli ihan mielenkiintoista kyllä. Että, kun mä sanoin äsken, että mä en ole lintuihminen, mutta kai mä periaatteessa nyt sitten oon. Mä oon jonkun verran lukenut niistä. Mutta meillä on aika kattava mytologiakirjasto myös kotona, niin sitä pystyy ihan sitä kautta. Aina kiinnostunut jonkun verran mytologiasta, niin pystyy hyvin poimimaan sieltä semmoista, mitä haluaa käyttää. Ja niissä on yllättävän usein tipuja. Juurikin varmaan siksi, koska niitä näkyy koko ajan. Ja sitten miettää autiotaloja tässä jonkin verran, niin onko se semmoista, mistä sä oot ollut kiinnostunut tai mitä sä oot tutkinut vaikka lapsena tai varmaan aika moni meistä on ehkä kulkenut jossain sellaisissa paikoissa, että mitä tuolla on? Joo, no se on ihan muuta kyllä. Mulla on ollut aina se nähnyt autiotalon, mä aina mietin, että mitähän tuollakin tapahtunut ja kuka siellä on ollut ja voinko mä mennä sinne. Ja koska mä jään kiinni, jos mä menen sinne. Että noin pääsee purkamaan myös sitä, ettei tarvitse mennä Maijaan sitten. Joo, tämä oli tosi hyvä tapa kyllä käydä tutkimassa ja kokeilemassa, että mitä tapahtuu, jos sinne menee ja mitä kaikkea sieltä voi löytää ja mitä kaikkea voi tehdä. Toi kirjan nimi, no ehkä se nyt on aika luontevaa, mistä tämä nimi on saanut, tämä Kraak, miksi se on tässä. Mutta muuten niin tämä koko kirjan kokonainen nimi, niin oliko tämä sulla niin valmiina jo? Tuliko se vasta niin kirjan tekemisen jälkeen, että no mikä nimi tälle annetaan vai oliko se päässä jo sitten niin siinä kirjoittamisen aikana? Se on itse asiassa semmoisia, joka tuli aika viimeiseksi. Mulla oli aivan eri nimi sillä, mutta sitten kustantaja sanoi, että löytyisikö tällä joku toinen nimi. Se oli vähän, aikaisemmin oli vähän liian eeppinen. Haluaisi kertoa meille työnimiä. Mä pelkästään se kysyt, että mä nyt jos muistan. No sitten se no mutta ne oli niin eeppisiä, että Mutta oliko jotain taloa liittyviä? Ei ollut itse asiassa taloa. Joo. Se oli varjot kaiken yllä. Se oli vähän eeppinen, että siinä pitäisi olla sitten
noin paksu ja siinä kerrotaan muutaman suvun tarina. Joo, kaiken. On tietysti aika niin kuin iso sana ja kattava aihe, mutta ehkä vielä joskus sellaista. Mutta joo, siis tämä nimi sopii kyllä oikein hyvin tähän ja jotenkin kuvaa hyvin. Sitten myös niin kuin sitä mietin, että sitten kun tämä käännetään ruotsiksi ja englanniksi, ja että mikä se nimi sitten on ja sanooko. Voi raukka, se kääntää. mutta tämä on oikeastaan, tämä käännös on tehty. Täällä talossa on monia tällaisia asiantuntevia, jotka, kun tätä pohdin, että sanooko paris eri kielillä kraak vai. Mutta siis ruotsiksi kraks, niin se. Hyväksytään. Kraks, non sorts plaskande. Ei kuulostaisiko sopivalta? Palkataan se heti. Halvalla. Mä voin laittaa viestin eteenpäin, niin että tämä nimi on nyt sitten päätetty ja myyty. Niin ainakin sitten yksi asia on jo sitten hoidettu. Enää sitten montako sivua tässä on. Mutta se on sivuseikka. Otsikko on valmis. Niinpä, siitä sitten lähdetään. Tässä on jotain semmoisia mielenpainavia kohtauksia. Ja mä ehkä otan vielä toisen esimerkin tässä, kun tämä päähenkilö käy kirjastossa. Kirjastokorttini oli vanha, piti tehdä uusi. Kirjastoihminen kyseli paljon asioita, tuli kuulusteltu olo. Nyt minulla on uusi kirjastokortti, kaupungin tämänhetkisen ilmeen saneleva läpyskä. Mitä sanoisi markkinamies? Sanoisi sanoja kuten dynaaminen, design, freesi. Minä haluan pitää vanhan, jonain toteamina kai. Ei sitä nyt voi antaa pois. Selvinnyt niin kauan lompakossa. Sen ympärillä on tapahtunut kaikki, mitä minulle ja maailmalle on tapahtunut sen olemassaolon aikana, eikä sitä ole kiinnostunut olla mitään muuta kuin kortti, jolla laitetaan kirjoja. Olen oudosta asioista sentimentaalinen. Muovinen kortti. Mutta jotenkin se teki parhaansa. Se oli aina valmis toteuttamaan tarkoitustaan ja varma siitä. Mutta miten kirjastokortista päästään vähän aasinsiltana tähän kirjastoon? Minkälainen niin kun, kirjaston käyttäjä tai minkälainen lukija niin kun sä olet? Niin, mä en ole tuolla Ristenummalta alun perin. Sieltä Variskan kirjastossa tuli kuljettua tosi paljon. Siinä varmaan katsoi, että taas tuo tulee tänne. Sieltä tuli aika nopeasti tyhjättyä se, että sitä on paljon käytänyt, varsinkin nuo lähikirjastot on siinä mielessä ollut tärkeitä, että kun ne on lähellä, niin niihin sitten mennään. Ja mulla on vieläkin se ruusuinen kirjastokortti jossain. Se ruskea pohja. Joo. Ja sehän oli siis semmoinen kortti silloin, kun Suomi voitti MM-kisat 95. Joo. Niin ne oli ne ruusut niin kuin jotenkin jostain silloin, että siitä voi laskea. Mä tämmöistä lorea tiennyt. Jos muukin on miettinyt, että mikä tämä on. Mutta siis hyvin toimiva kortti edelleen, että jos teillä on ruskeita kortteja, niin saa käyttää niitä yhä. Eikä ole pakko ottaa sitä kaupungin uuden ilmeen, jos haluaa, niin sekin. Sitten kun tulee tosiaan ihan osaseräs tulee, niin sitten se on se kaupungin uuden ilmeen mukainen kortti. Mutta onko, siis varmaan just tämä, että kun on lukenut paljon elämän aikana, niin onko myös kirjoittaminen ollut sitten semmoista, mitä sä oot tehnyt, vai onko se sitten uudempaa? Ei, kyllä se on ollut aina. Mä ala-astelta asti muistan jotain kirjoittanut. Mä kutsun niitä silloin vaan keksimiseksi. Mä taisin myöhemmin, että ei siinä oikeastaan mitään eroa. Mä kirjoitin ala-asteella mä ensimmäisen kirjan. Okay. Se oli Tarzan ja miekkamies. Mutta musta tuntuu, että Barrowsin pesällä olisi jotain sanomista siihen, niin mä en jatkanut sitä sitten. Mutta monistahan tämmöisistä klassikoista tehdään vähän tämmöisiä uusia, modernimpia versioita, niin älä vielä luovata ihan täysin, jos vielä löytyykö vielä jostain. Mä oon miettinyt, että olisikohan se jossain. Mä pisin siihen kannenkin ja kaikki. Niittasin kiinni. Oi, no mitäs sen jälkeen? Ootko tykännyt kirjoittaa siis lyhyempiä tarinoita tai ootko kova kirjoittaa kirjeitä tai päiväkirjaa tai tämmöistä enää niin kuin kirjoittamishistoriaa? Päiväkirjaa mä aina yrittänyt. Mä aina hommasin uuden päiväkirjan. Siinä oli joku 2 sivua ja sitten luki, että onpas tämä ärsyttävää, että joka päivä pitäisi tehdä tämä sama juttu.
Mutta muuten mä oon kyllä kirjoittanut lyhyempiä tarinoita ja itse asiassa mä hurjina teinivuosina mä keskityin enemmän runoihin. Ne olivat kyllä niin ahdistuneita. Mutta siitä varmaan johtuu, että tuo on niin lyhytkin. Mä oon tottunut, mä teen sitä aika kauan, mä oon tottunut poistamaan sanoja paljon. Ja myöhemmin mä oon novelleja kirjoittanut ja lähettänyt niitä paikkoihin. Mulla tässä 2-3 vuotta sitten, kaikki on aina 2-3 vuotta, se voi olla 5 tai 10, sitä ei tiedä. Tuossa Lumoja se julkaistiin yksi novelli, tuossa Lumoja kirjallisuuslehdessä. Siitä mä vähän innostuin, että näitä voi joku halutakin. Mutta sitä aina mä elämän välissä yrittänyt sitten kirjoittaakin, että tehdä sitten oikeata työtä. Eli ehkä voita runokirjoja tai novellikokoelmia ehkä nähdään tai on tulossa vai onko tulossa ehkä vielä jotain ajatuksia uusista? Kyllä, niitä riittääkin. Aina vaan, että mihinkä tarttuu. Mä odotan kyllä mielellä, että pääsee tarttumaan seuraavaan tässä. Se on kyllä varmaan romaani. Kertooko se Varksista? Ei. Jostakin muistaa? Ei edes tipuista. Jotain ihan eri. Taitaa olla ihmiseläimistä. Siitä varmaan saa ihan mielenkiintoisia tarinoita myös. No entäs sitten tällainen niin kuin kirjailijana, että onko sitten jotain semmoisia niin kirjailija-esikuvia? Joo, esikuvia vaikeita, mutta semmoisia, mitkä on vaikuttanut paljon. Mä luin aivan liian nuorena Dostojevskit ja muuta, niistä mitä ymmärtänyt, mulla vaan kiehtoinen. Mä yritin tietysti kirjoittaa sillä tavalla, eihän siitä tullut yhtään mitään. Se oli aika kauheata luettavaa jopa itselleni. Kirjoittin ne heittää saman tien roskiin. Sitten mä jossain vaiheessa, juuri sopivassa iässä teiniässä, luin Kerouacin Matkalla. Se on niin erilaista tajunnanvirtaa ja tämmöistä, niin mä tajusin, että ai näin saa tehdä, että ei tarvitse olla niin ikään kuin niin korkeakirjallista. Ja sitten se antoi mulle ikään kuin, siinä rupesi löytämään sitä omaa ääntä, että saa kertoa tyhmiä vitsejä. Ja siitä se ikään kuin lähti tavallaan kehittymään, kun antoi itselleen luvan ja löysi sen, että ei yrittänyt apinoida muita enää. Mutta sekin on tietysti hyvä kohta, kun apinoi muita, että siinä oppii paljon. Että pystyy kirjoittamaan tietyllä tavalla, jos haluaa. Pystyy vaikka kirjoittamaan sadun tuonne sisälle tai jotain muuta, jos on pakko. Joo, se oli kiva kohta tässä kirjassa kanssa. Ja sitä kanssa mietin, että onko tämä kans niin kuin oikea satu vai että siis, mutta se oli tosiaan kanssa. Sitten se tuli. Ja se ehkä tämmöinen vähän faabelimainen, mulla tuli mieleen opettavainen eläinsatu jollain lailla vai? Joo, niitähän aina oli. Mä olin ennen antikvariatissa töissä, niin oli aina kiva, kun tuli niitä vanhoja satuja, niin se oli aina joku semmoinen tarina, että älä tee näin tai pää irtoaa tai jotain muuta. Se oli hyvin yksinkertaisia tarinoita. Älä mene tonne tai kuolet. Se on yleensä, että älä mene tonne tai kuolet. Aika selkeää kyllä. Joo, se on kyllä. Älä mene heikoille jää. Niin, just tähän. Joo, ja antikvariatista oli mieleen. Tässä on myös semmoinen kohtaus, missä tämä päähenkilö käy antikvariaatissa. Sitä oli myös kiva lukea. Kerrankin pystyi puhumaan ammattitaidolla. Joo, joka just sillä, että sitten se oli kivasti kirjoitettu niin asiakkaan näkökulmasta, mutta että sitten, mitä ehkä asiakas pohtii sitten, niistä, mitä siellä näkyy. Ja se oli kiva kuvitella, että mitähän se asiakkaalta vaikuttaa, kun tämmöinen pyörii tuossa tiellä. Joo, ja just näitä, miten vaikka ihan yksityiskohtia, miten voi ehkä sovistetaan ikkuna ja mitä asioita siinä pitää olla, niin se oli kiinnostavaa. Vielä näistä kirjailija-esikuvista, että mä nyt mainitsin sen vertauksen Paasilina, mutta kyllä itse asiassa ehkä vielä enemmän jotenkin voisin ajatella, että mulla niin oikeasti tulee mieleen tämmöinen Veikko Huovismainen, siis pohdinta, että just semmoisia ehkä kans tämä luonnonläheisyys ja sitten semmoiset vähän pilkesilmäkulmassa kirjoitetut jotain mustan huumorin sävyttävät pohdinnat, niin jotain. Kyllä mä tän otan vastaan. Huovisveikko on tolkun ihminen. Joo, ehdottomasti. No puhuttiinkin vähän tuosta sitä genrestä ja lajityypistä, mutta niin ylipäätään, että kenelle sä suosittelisit tätä kirjaa
onko tämä kohderyhmä? Päästään taas tähän, että tämä oli se ikuinen ongelma. Niin kenelle? Mutta oikeastaan sitä voisi ajatella, että enemmänkin, että kenelle ei. Että en oikeastaan sitä... Jos lukee lähinnä juoniromaaneja, niin ehkä ei sitten. Tässä ei aivan kauheasti tapahdu. Maailmaa ei pelasteta kertaakaan. Kukaan ei hyökkää, ei mene lennetä helikopterilla. Siinä ei kauheasti tapahdu, että se on enemmän mennään pään sisässä ja semmoista, että jos on aika verkkaista touhua. Mutta se tässä oli just tosi kiehtovaa niin päästä oikeasti jotenkin sille mielenkiintoisen ihmisen pään sisälle. Niin... Että jos semmoista tykkää pään sisällä pyörimisestä, niin se voi olla mielenkiintoinen. Ja toi, että vähän tuossa yritin jo vihjailen kysellä, että vieläkö, että mitä ehkä tulevaisuudessa on luvassa. Mutta myös yksi, mitä tuli mieleen, että olisi varmaan tosi hyvä kirjoittaa kolumneja, koska just semmoista jotenkin sellaista kuvailevaa pohdintaa. Ja usein on semmoisia havaintoja maailmasta ja pohdintaa maailman menosta, niin että jos joskus on mahdollista, niin... Joo, jos joku haluaa niitä tilata, niin mä voin jotain valehdella. Joo, vinkiksi vaan jos teillä on jotain sellaisia kytköksiä. Mitä sä haluaisit kysyä itseltäsi? Onko joku kysymys, mitä sä odotit ja mä en ole huomannut kysyä? Joo, no ideaalitilannehan on tietysti se, että multa ei kysytä yhtään mitään. Mutta ei, kyllä sä oot oikein hyvin kysynyt. Se on noin, mä tykkään kyllä kun kysytään ikään kuin kirjan sisältä asioita. Hyvin tehty. No, kiitos. Tässä kun nähdään tämä kirjan kansi, niin nähdään myös tämän kannen kuvittajan hieno työ. Ja mä olisin oikeastaan tässä vaiheessa, pyydetäänkö mukaan tänne meidän kanssa. Eli kirjan kuvittaja Arttu Sandqvist ja Atle. Miten te löysitte toisenne? Miten tämä päätyi? Lopputulos nähdään tässä, mutta miten se alkoi? No varmaan sitä, että kun mä tunnen Vesna ja sitten toisaalta kun Jaan Tarvi kuvittajan tähän kirjan, niin sitten mä jotenkin osuin siihen. Oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Niin, ei voi sanoa. Joo. Miten kun sä sitten sait tämän tekstin käsiin, niin alkoiko jo sitten pariksi lentelemään unissa, tai heräskö jo tavallaan eloon sitten se ajatus, mitä sä haluat tehdä tai miten sä haluat on? Meillä oli puhetta Janin kanssa, että meillä olisi joku varisaiheinen kuva. Ja siitä se oikeastaan lähti. Että siinä olisi paljonkin eri aiheita miettiä tästä kirjasta. Mutta se varis oli se tärkein elementti. Niin siitä se oli syytä lähteäkin. Onko linnut sulle kuvittajana tuttu aihe ennestään? Että onko se semmoista, mitä sä oot tehnyt aikaisemmin vai oliko se tämän myötä nyt? No johonkin joulukorttiin on tällainen punatulkku tullut tehty. Ja sitten joku pöllö ja tällainen, että ei hirveästi ole, mutta ihan kiva, että pääsee tekemään varistakin. Niin. Mutta jo tässä vaiheessa pitää sanoa, että siis kävin katsomassa sun sivua ja olin, että mitä? Tiedän, että Vaasassa on tällainen, että ihan loistavaa työtä teet. Ja tässä vaiheessa kanssa, jos tarvitte punatulkkoja, variksia tai ihan mitä tahansa, niin siis tosi monipuolinen tämä sun tausta. Minkälainen sun kuvittajahistoria on? No, jos lapsuudesta lähdetään, niin siellä mä piirsin koko ajan. Että mä oon aina halunnut luoda ja sen takia mulla on ehkä vähän vaikea jotenkin löytää sitä omaa polkua sitten. Ja tuossa lukioaikana mua sitten kuvisopettaja kannusti, että graafinen suunnittelu, kuvittaminen voisi olla se,
mitä kannattaisi lähteä opiskelemaan. Ja sitten tuossa 2002 mä valmistuinkin muotoiluinstituutista Lahdesta graafiseksi suunnittelijaksi. Ja se on aika yleinen polku kuvittajalla justiin käydä se linja. Ja varmaan antaa valmiuksia aika monenlaiseen jotenkin. Joo. Suomessa ei voi opiskella kuvittajaksi niin kuin esimerkiksi yliopistosta tai ammattikorkeasta. Mutta tämä graafisen suunnittelun linjassa on osa myös sitä kuvitusopintoja. Niin kuin. Onko se siinä just niin kuin kirjojen kuvittaminen vai mitä kaikkea se kuvittajan työ sitten tavallaan voi olla? Tai? No se on aika monipuolista. Mainoksia, kirjan kanne tietysti ja miksei lasten kirjain kuvitus, sitten erilaiset julisteet. Paljon mahdollisuuksia on ja ehkä myös animaatiot nykyään. Eli teetkö sä, mitä sun niin kuin työvälineet on? Teetkö sä käsin eri ohjelmilla? No nykyään mä käytän enimmäkseen sitä piirtotablettia ja sitten Adoben ohjelmia. Että ne saa niin kuin nopeammin niin kuin asiakkailla. Se on niin kuin se etu siinä. Niin, joo, tuosta siis kanssa, onko se kuinka kauan? Jotenkin vaikea hahmottaa, niin kuin, että miten kauan vaikka kestää tehdä kirjan kanssa. Tai niin kuin, että varmaan riippuu monestakin asiasta, mutta jotenkin niin kuin se prosessi. Tässä ei kestänyt kovin kauan, kun oli aika selkeä se tavoite. Mutta joissain kirjaprojekteissa voi olla aika mutkikastakin löytää se sopiva kansi siihen, että miten sä saat kiteytettyä koko sen kirjan niin kuin ytimen siihen yhteen kuvaan, niin se on aika haastava välillä. Miten sitten, kun Jaan näki tämän kannen, niin oliko se sitten tuo on se varista, mitä minä ajattelin, tai oliko se helppo tavallaan sitten päätyä tähän? No, tässä mä voin esitellä pian tätä prosessia, niin siinä sitten niin kuin, me löydettiin jotain muotoja äkkiä, mutta tämä piti vaan hioda sitten just tähän lopulliseen muotoon. Että kyllä Janilla oli niin kuin näpipelissä tässä vahvasti, että ettei mua päästä jo irrottelemaan liikaa. Joo. Niin olisiko nyt vaikka sitten se, jos mä näyttäisin vähän tästä. No kaikki alkaa aina tästä luonnostelutyöstä ja ajatus tavallaan puurtamisesta. Tässä on nyt niin kuin vasemmalta oikealle, niin ensin mä vähän otin ylös itselleni, mitä kirjassa on tapahtunut. Sitten keskellä sellaisia omia fiiliksiä siitä, että mitä niin kuin tämä tarina herätti itsessä. Toi Veikko Huovinen kanssa vilahti siihen samalla, että tässä on vähän sellaista niin kuin samaa vibaa. Ja tuossa on sitten noita ihan ekoja luonnoksia tuossa oikealla. Siinä itse asiassa vielä näet tätä kantaa, joka nyt on tässä, että se tulee kyllä tässä ihan pian. Se onkin itse asiassa tuolla vasemmalla ylhäällä, niin tohon me sitten tykästyttiin ja lähdettiin siitä niin kuin rakentamaan näitä eri versioita. Ja tässä oli myös muutama ehdotus vähän valmiimpi, jota mä halusin esittää Janille. Niissä näkyy tällaisia avainjuttuja, niin kuin tämä autiotalo, vähän metsää ja yötä ja sellaista niin kuin, tavallaan vähän sellaista synkkyyttä ja melankoliaakin. Tämä oli ehkä vähän se vauhdikkaampi versio sitten. Ja piippu oli kans, mikä tuli sieltä mieleen, koska tää oli aika kova ottama. Piippua ja vähän taikajuomiakin. Mutta joo, tää oli ensimmäinen vähän se valmiimpi luonnos. Ja se ulkonäkö ehkä vähän liian korppimainen ja semmonen, niin sitä lähdettiin sitten vielä terävöittämään.
samoin tätä tekstiä koko pienennettiin. Tässä ollaan jo melkein valmiita. Mä teen nämä niinku mustat viivat se aika niinku roiskivalla otteella, että saataisiin vähän rikkinäisyyttä siihen. Ja tässä oli vielä tämmöinen fontti tuossa Kraak-sanassa, mutta mä päätin sitten, että kokeillaan vielä sitä käsitekstausta ja tässä viimeisessä mallissa se sitten otettiin siihen. Ja, oikeastaan tämä oli se prosessi, mitä mä päädyin tähän niin kuin lyhykäisesti. Erittäin hyvä vastaus tähän kysymykseen. Tosi kiinnostavaa. Ja oli tosi kiinnostavaa nähdä näitä vaihtoehtoisia kansia, koska kans tunnistin sieltä näitä tuttuja elementtejä. Mahtavaa. Kiitos paljon. Ehkä vielä nähdään joskus lisää kirjojen kansia sulkuvittamalla, vai onko se niinku semmoista, mitä sä tykkäisit tehdä vielä enemmän, tai ootko tehnyt sellaista? Tämä on nyt ensimmäinen kirjakansi, minkä mä oon päässyt tekemään. Ja tämä on ollut kiva projekti ja olisi siistiä päästä kyllä tekemään niin kuin tulevaisuudessa lisääkin näitä. Joo, odotan kyllä myös kovasti näkeväni. Ehkä tässä vaiheessa varmaan voidaan kysyä aika yleisöltä, että tuleeko jollain mieleen, mitä jos te pidätte sitä mikrofonia tässä, niin mä voin tuoda tätä, mitä haluaisitte kysyä jommalta kummalta tai molemmilta, kummalta tahansa. Hei. Mitkä ovat kirjan suunnitelmia tulevaisuudessa? Tai mitä sä haluat, mitä sä odotat? Ja siis tälle kirjalle nimenomaan. Joo. Jaa, niin no, tätähän myydään tietysti 1 000 000. Ja sitten käännetään 15 kielelle ja udmurtille. Mutta tosiasiassa en tiedä, mä oon vielä vähän häkeltynyt tästä, että tämä tapahtuu oikeastaan. Mutta katsotaan. Mun sisko on opiskellut udmurttia, niin mä voin tätäkin videota. Joo, kiitos kysymyksestä vastauksesta. Oliko? Mistä toi varis valikoitu siksi niinku tärkeimmäksi linnuksi? Jos tässä on niinku tyyppi, joka katsoo kaikkia lintuja, niin mitä variksi se kiinnostaa myös, kun sä sanoit, että sä tunnet vähän niitä mytologiaa, niin mitä varikseen liittyy? Tässä oli oikeastaan niin vähän yksinkertainen, että aina kun ajattelee, miten käyttäisi lintuja näissä, niin tulee aina mieleen korppi. Koska olet nähnyt viimeksi korpin? Se tuli mulle mieleen. Mä en halunnut käyttää korppia, niin mä ajattelin, että toi varis on vähän vaatimattomampi tapaus. Plus, että se näyttää siltä, että sillä on aina jotain tekeillä. Niin, kai tässä nyt on käynyt ilmi, että minä olen lintuihminen näköjään. Kun rupesi kiehtomaan se lintujen elämä. Alan äänittämään David Attenborough ääniä luontodokumentteihin piirre. Mä voisin kysyä yhtään. Mä en ole vielä lopussa. Et mä oon nyt sivulla 90. Ja mä ajattelin, että mua pelottaa ihan hirveästi siellä talossa. Kuinka sä oot uskaltanut kirjoittaa? Siinä vaiheessa kun mentiin saunaan, niin mä olin, tuu pois sieltä. Siellä tulee joku. Hän sinne jää. Hyvä. Joo, mä koen erittäin vahvasti sen kun mä luen. Tosi vahvasti tunnetasolla. Ja sit mun mielestä ne varikset, niin ne on kammottavia. Siis se on kammottava lintu. Mun mielestä toi ei ole ollenkaan semmoinen easy ja semmoinen mikään herttainen pikku esipoisviritelmä. Ei todellakaan. Vaan silleen aikapäin näköä pläjäys. Ainakin mun kokemusmaailmassa. Olen onnistunut sitten. Olet. Ei, onko se,
talohomma, nyt mä haluan kysyä Jaan vielä, niin se talohomma, niin onko siinä jotakin nyt tämmöistä kirjallisuusjuttua, että matka itseen ja mennään, löydetään uusia huoneita ja itsestä ilmenee jotakin uutta ja ajatteliko sä sitä kirjoittaessasi? Joo, näin sen varmaan joku purkaisi, mutta en. Joo, okei. Okei, kiva, kiitos. Näin sen varmaan joku kovasti analyyttisesti purkaisi, mutta ei. Joo, okei. Autiotalo on siisti. Niin, kyllä. Ja siitä on myös hieno biisi. Aivan. Kyllä. Onko siinä yhtään runoa jatkossa? Miksi ei ole? Vai onko? Mä en ole nyt loppuun päässyt. On siinä yksi pieni. Hyvä. Pikkuinen. Tämä mikä kuultiin tässä alussa. Justiin. En todella. Hyvä. Yes. Hyvä kysymys, tosi hyvä kysymys. Ja vielä voi, ja sitten toki jälkeenpäin saa varmasti tulla kyselemään kaikenlaista. Joo. Tänään tosiaan on mahdollista hankkia tämä kirja itselleen. Tänään sen saa vähän halvemmalla, eli 18 €. Saa halutessaan signeerauksia sinne. Voi maksaa käteisellä, pankkikortilla tai mobiileilla. Ja onko muuten tässä vaiheessa lisättävää? Ei. Elikkä sitten mun puolesta kiitos Jan, kiitos Arttu ja erityiskiitos hyvälle yleisölle. Ja varmaan voi käydä maistelemaan pöydän antimia ja kahvia on siellä jo odottamassa. Mutta ehkä vielä aplodit näille herroille.